No niin, hyvää sunnuntai-iltaa kaikille. Tämä on mun ensimmäinen striimi ja aiheena on toi Convoy, Freedom Convoy 2022, joka on nyt kohta 2 viikkoa ollut täällä Helsingissä. Ja Kanadastahan se lähti ja siellähän on ihan hurjasti rekkoja liikkeelle ja ihmisiä on niin kuin edelleenkin monessa paikassa, ei ole pelkästään siellä pääkaupungissa Ottawassa, että se on laajalle levinnyt. Ja täällä Suomessa rekat pysäytettiin, poliisit pysäytti rekat, että ne ei päässyt niin kuin Suomessa ollenkaan Helsingin kaupunkiin, mutta sinne henkilöautoja pääsi. Ja sitten ihmisiä tuli tietysti aika paljon silloin perjantaina. Ei nyt perjantai, vaan edellisen viikon perjantaina. Ja me saatiin se sitten Eduskuntatalon edusta sitten tukkoon. Ja siellä oli todella hieno niin kuin tunnelma. Että tietysti siellä oli niitä häiriköitä, niin kuin aina on, että jotka otti niin kuin humalahakuinen käyttäytyminen ja tietysti se turhautuminen näkyy sitten ylilyöntinä myöskin. Mutta periaatteessa niin kuin suuri osa siitä porukasta vaan niin kuin on huolissaan tästä tilanteesta. Ja meillä on siellä Narikatorilla ollut semmoinen muonitus ja se on niin kuin todella mahtava henki. Että sinne vaan mäkin menin niin kuin, mulla on semmoinen kannettava grilli ja sitten täällä on paistettu makkaroita ja sitten siinä varmaan niin kuin muutama 100 makkaraa tuli paistettua sillä pikkugrillillä ja sitten mut ylennettiin keittiömestariksi ja tein sitten murikalla ruokaa pari päivää ja nyt sitten eilen sitten oli sitten soppatykki, että sinne on niin kuin kaikki tervetulleita sitten, että tämä päivä oli ihan hirvittävän kylmä ja siellä niin kuin teltas lensi, että siinä menee varmaan ensi viikolla alkuviikko menee sitten, että laitetaan taas kuntoon paikat, koska ensi viikonloppuna sinne sitten toivotaan, että tulee paljon ihmisiä. Se on niin kuin kaikenlaista huhua ollut, että niin kuin, en mä niin kuin viiti edes miettiä, minkälaisiksi ihmisiksi meitä on niin kuin kutsuttu, mutta tämä niin kuin kuvastaa aika hyvin sitä, että siellä käy näitä vähän niin kuin laitapuolen ihmisiä ja me on niin kuin tarjottu niille joka kerta ruokaa siellä. Ja kaikki se ruoka, mitä sinne on tullut, on niin kuin lahjoitusvaroina. Ja sitten joka sinne niin kuin tulee, niin sitten alkaa vaan tekemään vapaaehtoisena töitä. Ja siellä on todella mahtava henki sitten ihmisten kanssa. Ja sinne vaan toivottaisiin nyt, että koko viikolla siellä on ollut toimintaa ja siitä on lähtenyt ihmisiä sitten ajelemaan siitä Eduskuntatalon edestä, että aina siellä on konvoi kulkuja ollut 2 kertaa vuorokaudessa koko tämän viikon ajan. Ja sinne vaan tarvittaisiin nyt vaan niin kuin meitä enemmän. Koska se tilanne, missä me ollaan, niin kuin harva niin kuin tiedostaa sitä, että se, että mitä tällä niin kuin vaatimuksia tällä niin kuin Convoy Freedomilla on, eli tätä hallituksen eroja ja sitten polttoaineen hinnan laskeminen ja näiden koronarajoitusten poistuminen, niin nehän on itse asiassa aika maltillisia. Koska siellähän on niin kuin se, mihin pitäisi itse asiassa puuttua, niin se on satoja vuosia
ollut. Miten tämä sanoisi, että no mennään sinne historiaan, että silloin kun Iso-Britannia oli koko maailma valtias, niin silloin oli voimassa niin sanottu merilaki, Admiral Law. Ja sitten kun tuli näitä vapaus eri maiden niin kun kansalaiset halusi niin kuin irrottautua Ison-Britannian niin kuin vallasta, niin ne niin kuin kehitti toisen tavan pysyä vallassa. Eli se tapahtuu siellä taustalla, että niillä oli niin kuin, meillä on semmoinen 13 perhettä, jotka on ollut aina vuosituhansia vallassa. Siis me puhutaan ihmisistä. Ja ne niin kuin loi semmoisen järjestelmän, että silloin kun nämä perheet kanssa kilpailee keskenään, että niillä täytyy olla omat säännöt. Sitten loi sellaisen säännön, että silloin kun ihminen syntyy, hänhän on veressä, eli hänen kohdusään on veressä, ja sitten kun hän syntyy sieltä, niin hän tulee laituri, niin kuin, jos niin kuin puhutaan, ei se on niin kuin kaupallinen sääntö, eli nykyään se on commercial law, mutta silloin se oli niin kuin merilaki, se on niin kuin helpompi selittää, että mikä se tausta on siellä. Hän syntyy veressä, ja jos se on niin kuin kauppatavara, niin se laiva tulee dock, eli laiturille. Ja sitten kun on ihminen kyseessä, niin se laituri on sairaala. Ja sitten tämä on englanninkielessä, tämä on helpompi selittää kuin suomenkielessä, mutta se, joka kirjoittaa sen dokumentin, on doktor. Ja se on se syntymätodistus. Ja se on itse asiassa rekisteröinti. Se on niin kuin rekisteröidään ihminen. Ja siinä syntymätodistuksessa se on kirjoitettu isolla. Se tarkoittaa sitä, että ihmisestä tehdään niin sanottu olkiukko, eli hän on niin kuin persoona, yritys, johon sitten sovelletaan nykyisin commercial law vaikutuksia. Eli meidät tapetaan tavallaan, vapaa ihminen tapetaan siinä prosessissa. Tätä ei ole vaan meille kerrottu. Mutta tämä niin kuin selittää niin kuin todella monia asioita, miksi niin kuin perustuslaki ei enää niin kuin koske meitä tämän meidän hallituksen mielestä. Eli ne tekee sellaisia päätöksiä, jotka on täysin perustuslain vastaisia. Ja poliisitkin kertovat aikaisemmissa mielenosoituksissa, että heillä on niin kuin omat lait, jotka on niin kuin korkeampia. Ja tämä on niin kuin eliitti on tämän tiennyt, ja ne, jotka menee tuohon eduskuntalaitokseen, jos et sä tiedä sitä mennessä, niin sulle varmaankin kerrotaan se, ja sulle käy huonosti sitten, että jos et sä niin kuin alistu siihen systeemiin. Mediaahan käytetään sitten sen ihmisen mustamaalaamiseen. Ja nämä media on muutaman yrityksen, kaikki media on muutaman yrityksen hallussa, eli se on niin keskittynyt. Ja tämä on niin kuin, Suomikin on osakeyhtiö, eli meidän Sanna Marin on osakeyhtiön toimitusjohtaja, hallintoneuvosto ulkomailla, ja Suomi Oyn suurin osakeomistaja, tai Suomen tasavallan suurin osakkeenomistaja on Teliasoner itse asiassa tällä hetkellä. Suomehan oli aikaisemmin sidottu tuonne Washingtoniin. Washingtonkin on oma kaupunkinsa, eli se ei kuulu Yhdysvaltoihin, sen omistaa itse asiassa Vatikaani. Se omisti aikaisemmin omisti Lontoon City, joka on myös oma kaupunkinsa sen Ison-Britannian sisällä. Eli siellä on nämä
keskuspankkijärjestelmä, joka on niin kuin rahoittanut kaikkia sotia, kumpaakin joka osapuolta aina. Ja sodillahan näitä niin kuin siirretään varallisuutta aina sitten näille isoille toimijoille. Tästä tuli nyt vähän sekava tästä, mutta tässä on aika paljon niitä asioita, mitkä vaikuttaa siihen. Mutta tämä olkiukko kulkee sitten, eli jos katsotte omia niin kuin henkilöllisyyspapereita, passeja, niin siellä on niin kuin isolla kirjoitettu. Se on merkki, että se on yritys. Ja tavallaan nyt kun Suomi on osakeyhtiö, niin Suomi Oyn ne määräykset ja asetukset sitten kohdistetaan sitä persoonaa, sitä olkiukkoa vastaan. Ja sitten oikeudessa, jos sä niin kuin tunnustat, tai niin kuin jos sulta aina oikeudessa kysytään, että oletko sinä tämä henkilö, jos sä sanot, että joo, kyllä mä oon, niin silloin sä niin kuin hyväksyt, että sua kohdellaan siinä olkiukkona, eikä vapaana ihmisenä, niin kuin meistä jokainen syntyessään on. Eli jos niin kuin menette oikeuteen, niin teidän kannattaa sanoa, että kun tulee se kysymys, niin sanokaa, että en ole sen, mutta mä edustan sitä henkilöä. Ja tämä on, että niiden on pakko niin kuin noudattaa niitä omia sääntöjä, että niille tulee huomattavasti vaikeampaa se sitten, se prosessi sitten, jos te ette tunnusta sitä olevanne. Niin, meillä muuta käydään pörssissä kauppaa. Silloin syntymähetkellä meille niin kuin, aikaisemmin se oli jotain 4 kiloa kultaa tallennettiin Sveitsiin sinne keskuspankkiin, josta sitten eri viranomaiset sitten niin voi niitä palkkioita ottaa. Ja nehän on yrityksiä periaatteessa nekin. Eli Suomessakin on niin kuin sen osakeyhtiön sisällä on tytäryhtiöitä, joilla on tietysti sitten omat johtajansa. Ja oikeusistuimet on samat, että ne saa ottaa rahaa sieltä kultavarannosta ja sitten tietysti yleensä kansalainen joutuu maksaa kaikenlaisia maksuja sitten. Meillähän tulovero menee suoraan keskuspankeille. Sitä varten se on luotu se tulovero. Ja sitten näitä maksuja tulee koko ajan niin kuin lisää. Eli että tämä, mietin vaan tämän konvoin vaatimukset, mun mielestä se vaatimus pitäisi olla, että me niin kuin vaaditaan takaisin se meidän vapautemme. Niin se on se Freedom Convoy. Se vaan vaatisi sinne, että sinne tulisi niin kuin semmoinen 500 000 ihmistä. Koska mä olen niin kuin aistinut niistä poliiseistakin, että nekin on aika kypsiä, että ei nekään niin kuin haluaisi toimia sillä lailla, kun he joutuvat toimimaan. Siellä on paljon sellaisia ihmisiä, jotka ei niin kuin halua. Ne niin kuin vaan joutuu alistumaan siihen. Nyt on aika muuttunut niin paljon, nyt ihmiskunta herää joka puolella niin kuin vaatimaan näitä oikeuksia. Ja tämä on, jos niin kuin ajattelee sitten Suomessa, kuinka moni on niin kuin oikeudessa menettänyt juuri tämän olkiukkosysteemin takia niin omaisuutensa, koska heitä on kohdeltu väärin. Silloin niin kuin sen 2000-luvun sen alun laman aikana, niin silloin niin kuin meni todella monelta yrittäjältä meni niin kuin toimeentulo ja tuli paljon itsemurhia ja osa on veloissa vieläkin. Ja
se raha meni aina, niin aina tuettiin niitä pankkeja, koska ne on täällä se rahavalta ollut aina sitten niin kuin taustalla. Ja tämä on mun ensimmäinen striimi ja mä pidän tämän tämmöisenä niin kuin lyhyenä ja vähän niin kuin harjoitteluna. Ja mä vähän niin kuin mietin, että haluatteko te kuulla tästä lisää. Ja tässähän nyt ei ole muita ei ole täällä nyt niin kuin vieraana, mutta sitten voi jatkossa sitten, otetaan tuo chat käyttöön, niin voitte kysyä sitten siellä sitten kysymyksiä, jotka liittyy. Mutta tämä on nyt niin kuin tavallaan niin kuin pyyntö, että nyt ensi viikon loppuna tulisivat kaikki sinne Kansalaistorille. Siellä saa hyvää ruokaa ja siellä on erittäin hyvää seuraa ja hyviä keskusteluja. Ja meidän on nyt aika herätä ihmisen. Jotenkin kun katselee sitä Kanadan tilannetta, kuinka siellä on niin kuin koko kansa on siellä mukana niin kuin auttamassa näitä rekkakuskeja. Ja vaikuttaa sitten, kun aina sanotaan, että valo nousee Pohjolasta, niin pahalta näyttää, niin kuin se näyttää siltä, että se Pohjola on Kanada, eikä Suomi, niin kuin me aikaisemmin luultiin. Meidän on aika herätä. Oikein hyvää ystävänpäivää. Se on huomenna. Se on moro.